Yes, tervetuloa kaikki vuoden 2026 ensimmäiseen Wavy-webinaariin ja esitellään Microsoftin tuomia uusia ominaisuuksia Business Central IT:ssä. Käytännön asiaa, nauhoitetaan tilaisuus, niin on hyödynnettävissä jälkeenkin päin. Ja toinen asia, että jos herää mitä tahansa kysymyksiä, niin voi chattiin niitä heittää ja jos meillä jää aikaa, niin käsitellään niitä lopuksi sitten itessä. Mä oon Saikkosen Juuso ja Navakalla Customer Success Managerin roolissa tässä vähän hostaamassa tätä tilaisuutta itsessään. Ja tosiaan päivän agendana itsessään käydään eri ominaisuuksia läpi eri osa-alueilta. Ensiksi me Ari Lindblom esittelee toimitusketjun hallinnan puolen ominaisuuksia itsessään. Ja sen jälkeen Karmi Lallainen käy talouspuolta lävitse. Ja sen jälkeen vielä sitten Heidi Kemppainen esittelee Power BI-puolen asioita. Ja katsotaan lopuksi itsessään noita tulevia aikatauluja itsessään tähän Wavyin liittyen. Ja sitten jos on aikaa, niin kysymykset vielä lopuksi. Mutta pidemmittä puhetta, niin Lari, ole hyvä. Lähde sitten omaa settiä sitten. Kiitos. Tosiaan käydään läpi vähän niin kuin mitä tuohon toimitusketjun hallintaan nyt olisi tulossa tuossa ensimmäisessä isommassa päivityksessä tälle vuotta. Ja tässä on vähän, miten mä oon kaavaillut, mitä tässä selitetään, niin lähdetään alkupalana käsittelemään vähän tämmöisiä pienempiä parannuksia ynnä muuta toiminnallisuuksien lisäämisiä. Sitten mulla on henkilökohtainen suosikki pääluokkana toi laatumoduuli, eli laadunhallintaa vihdoin tulossa ihan perus BC:n tarjontaan. Ja sitten jälkkäriksi käsitellään vielä nykymaailman mukaisesti, mitä Copilot ja tämmöiset agentit, mitä päivityksiä siihen nyt on sitten tulossa alkuunkin tänä vuonna. Ja jos lähdetään liikkeelle vaan noista pienemmistä modiksista vähän, niin suoratoimitusten käsittely esimerkiksi, siihen tulossa muutamia hyviä toiminnallisia parannuksia. Eli ensimmäisenä me pystytään luomaan nyt siis tämmöinen suoratoimituksen ostotilaus suoraan myyntitilauksen kautta. Eli jos meillä on siis myyntitilauksella rivi, joka me merkataan ihan vaan, että hei, tämä on tarkoitus toimittaa suoratoimituksena toimittajalta suoraan vaikka työmaalle, niin me voidaan nyt tämän päivityksen myötä, meillä on mahdollisuus sieltä funktioiden kautta luoda myös tämmöisiä suoratoimitusostotilauksia, jolloin siinä niin kuin liittyvällä ostotilauksella on suoraan se toimitusosoite menee niin kuin sinne haluttuun työmaalle vaikka. Ja se, mikä ei ollut myöskään aiemmin mahdollista, eli jos meillä nyt oli kirjattu vaikka se toimitus johonkin suoratoimitukseen liittyen, niin esimerkiksi tällä hetkellä sä et saa sitä enää niin kuin peruttua sellainen mitenkään kivasti. Mutta sitten nyt tuo ihan tämmöinen helpotus vaan, niin kuin, että meidän on mahdollisuus perua se jatkossa, kunhan ei ole mitään liittyvää sitä myyntilaskua tai ostotilausta vielä kirjattu. Ja sitten ehkä viimeisimpänä, niin meillä on myöskin mahdollisuus, mitä ei tällä hetkellä ole, niin me voidaan kirjata ostolasku, vaikka sitä myyntilaskua ei ole vielä kirjattu. Ja tämä nyt, jos me mietitään jotain skenaariota, missä tämä voisi olla, että jos sulla on vaikka joku tyyppinen koontilaskutus kerran kuukaudessa jollekin asiakkaalle, ja sä oot käyttänyt suoratoimituksia, ja sitten niin ostolasku tulee, sun pitäisi se saada hoidettua ennen kuin sä oot sitä laskuttanut, niin nyt sitten jatkossa onnistuu. Noi on niin kuin hyviä ominaisuuksia. Ja sitten taas kun siirrytään eteenpäin tämmöisiä pikkumodiksia, niin nimikevarianttien käsittelyyn vähän tietojen lisäystä, että meillä on mahdollisuus lisätä nyt vaikka kuvia. Ne ihmiset, jotka käyttää näitä nimikevariantteja, nyt meillä on mahdollisuus erotella ne kuvina toisistaan. Ja samaten Business Centralissa, kun on noita nimikemääritteitä tai attribuutteja, kumpaa sanaa haluaa käyttää, niin niitäkin pystyy jokaiselle variantille lisäämään erikseen. Ihan niin kuin tämmöisiä pieni haluttu hyvä lisäys. Ja kun mennään taas pikkasen eteenpäin, niin erilaisille päiväkirjoille,
kuten esimerkiksi nimikepäiväkirja, millä tehdään ylös tai alas kirjauksia, tai sitten hankintalistat, tai suunnittelutyökirja, minkä kautta näitä tuotantotilauksia pystytään vaikka pyörittelemään, niin meille tulee niin kuin mahdollisuus tuoda tämmöisiä hyväksyntäkiertoja, joka nyt sitten mahdollistaa sen, että jos me otetaan näitä käyttöön, niin jos meillä nyt on joku tietty erä, tuossa mulla on alla esimerkkikuva, missä on nimikepäiväkirjalla, mulla olisi siellä yksi rivi, että mä oon kirjaamassa meidän varastoon 100 kappaletta jotain vierastuolia, ja sitten kun se on se hyväksyntäkierto käytössä, niin kun se on käynnissä, että se hakee sitä lupaa vielä, niin ei pysty niin kuin editoimaan, eikä sitä pysty kirjaamaan läpi, eikä se pysty poistamaankaan sitä riviä ennen kuin se sitten tulee se päätös, että onko se hyväksytty vai hylätty vai mitään muuta. Ja yhtä lailla sitten, jos mietitään hankintalista esimerkiksi, että me ajetaan kerran päivässä, tai ei tarvitse kerran päivä, voi olla useamminkin, mutta siis joku tietty ostaja ajaa oman listansa siihen ja tarkistaa se eka läpi, ja sitten voi laittaa vaikka, niin kun, jos on ostopäällikkö joku korkeammalla tasolla, laittaa vielä sen listauksen hyväksyttäväksi niin kun ylemmältä taholta, että se on oikeasti ok ostaa nämä tuotteet, ja sitten niin saada sitä kautta se lupa ennen kuin perustetaan mitään ostotilauksia. Eli tämä on taas vain hyvää toiminnallisuus lisää. Sitten kun mennään eteenpäin, noista alkuruuista vielä nyt haluan sanoa sen verran, että toi on niin kuin vain osa, niin se tuossa ei ollut kaikki, että niin kuin täyslistaus löytyy kyllä sitten Microsoft Learning sivuilta. Noita vaan jotain tuommoisia nostoja, mitä mä itse koen, että he hyvä ottaa esille. Mutta sitten kun mennään päivän pääruokaan, niin tämä, mitä mä nyt sanon, on laatumoduuli, mutta laadun hallinta on ehkä se, mitä sanaa BC käyttää, niin tämä tulee nyt vihdoin viimein niin kuin kuulumaan ihan perus Business Centraliin, eli aiemmin meidän kaikki laadunhallinta on oikeastaan pakosti toteutettu joko räätälöintinä tai sitten jollain kumppaniratkaisuilla, niin kuin erillisillä maksullisilla sovelluksilla, joilla sitä on hoidettu. Ja nyt tämä tulee osaksi tätä perus BC:tä, niin se mitä tämä nyt tarjoaa, niin me voidaan niin kuin esimerkiksi vastaanottoihin, no tällä hetkellä ainakin, niin vastaanottoihin liittyen tuotannon kirjauksiin, siirtotilauksiin, myyntipalautustilauksiin, niin me pystytään määrittämään niin kuin erilaisia testejä ja mitä arvoja me halutaan seurata, riippuen tietyistä parametreista. Niin niitä pystytään määrittelemään, että milloin näitä tarkastuksia pitää tehdä ja milloin ne pomppaa esille ja luontisäännöt ja mitä ne aiheuttaa, mikäli tulee hyväksytty tai hylätty. Ja se koko homma, niin kuin esimerkiksi tuossa alla on kuva niin kuin tuosta määrityssivustolta, niin siellä kerrotaan vähän niin kuin, että tuolla näkyy esimerkiksi tuotannon kohdalla, että jos haluaa tämmöistä automatiikkaa, että aina kun tuotantotulos kirjataan, tässä on vähän tämmöistä Copilotin hienoa suomennosta vielä tässä BC:n uusissa ominaisuuksissa testiympäristössä, niin esimerkiksi aina kun me kirjataan jotain tuotannosta ulos, niin silloin se aktivoisi jonkun halutun tarkastuskyselyn tai tarkastusmallia. Ja yhtä lailla me sitten noihin tausta-asetuksiin määritellään sitten tiettyjä nimikepäiväkirjan eriä tai sitten uuden varastosiirtojen eriä, mitä se käyttää päiväkirjoissa, että jos pitää tehdä jotain liittyviä taustakirjauksia laadunhallintaan liittyen. Ja jos mennään eteenpäin, niin ensinnä, mistä tämä niin kuin homma lähtee, niin me halutaan tietyn tyyppisiä erilaisia laatutestejä, pitää luoda järjestelmää. Näitä voi luoda aika laajalla skaalalla erilaisia. Eli arvotyyppeinä tuossa näkyy muutama, mitä siellä nyt on, noita niin kuin numeroarvot, eli desimaalit, tai sitten totuusarvo ihan vain perus kyllä tai ei. Sitten meidän on mahdollista luoda myös tuommoista drop-down-valikosta valintaa, että me määritellään sinne taustalle tietyt arvot, mitä voi käyttää, päivämäärät, joku vanhentumispäivämäärän tarkistaminen esimerkiksi, tai sitten ihan vapaa tekstikin onnistuu. Ja näille testeille sitten määritellään, että mitä ne on ne läpäisyehdot ja sallitut arvot, mitä voi kirjata. Eli tuossa oikealla alempana on
sensorivallissa esimerkistä, että niin lämpötilan seurantakirjauksia. Mulla on ympyröitynä tuolla ylhäällä oikealla esimerkiksi sallittavissa olevat arvot. Ne on -100 ja 100 väliltä. Niin se meinaa, että sitten kun meillä on se testi, niin me ei voida kirjata mitään numeroita, joka menee noiden arvojen niin kuin ulkopuolelle. Eli 101 ei ole sallittu kirjausarvo. Ja sitten taas tuolla tulosehdoissa, eli vähän niin kuin läpäisyehdot, niin siellä kerrotaan, mitkä ne on ne niin kuin sallitut arvot. Ja esimerkiksi mitä tuossa nyt on kirjattuna, niin se, että se läpäisee tämän laaduntarkistuksen, niin se pitää osua -20–+5 astetta välillä se arvo, mitä me kirjataan. Ja sitten sen jälkeen, kun sulla on perustettuna nuo testit, niin sitten luodaan tämmöisiä, laaduntarkastusmalli on nyt sitten tämä suomennos BC:ssä, template-pohja on se, mitä niin englanniksi käytetään. Ja me luodaan malli, mitä me halutaan käytettävän tietyissä tapauksissa. Ja yhteen tämmöiseen malliin voi noita kun me äsken puhuttiin noista testeistä, niin niitä voi yhdessä tämmöisessä mallissa olla useita. Eli mulla on nyt tässä esimerkkinä niin tämmöinen vastaanottotarkistus, missä mulla on 3 eri testiä kerrottu tänne. Tuo ensimmäinen rivi kuvaa painoa, ja siinä on niin kuin sallitut kirjausarvot, pitäisi osua niin kuin 4 ja 50 kilon välille. Ja tuolla oikealla näkyy sitten, mikä se on se, niin kuin se hyväksytty tulos, että se pitää olla yli 40 tai yhtä suuri kuin tai isompi kuin 45 kiloa. Sitten siinä on koliformin määrä, mikä sitten pitää osua 0 ja 0,01 väliin, että se on hyväksytty. Ja sitten vielä haju. Mä en nyt oikein tiedä, minkä tyyppistä tuotetta tässä nyt oltaisiin vastaanottamassa, mutta pitää haju kirjata ja se pitää olla hajuton, että se läpäisisi tämän näin. Ja sitten yksi asia, mikä tässä on huomionarvoista myöskin, niin tuolla on niin kuin esimerkiksi otoslähde tai otosprosentti, niin se meinaa sitä, että jos me tilataan niin kuin valtavan suuria määriä jotain raaka-ainetta vaikka, mutta me halutaan suorittaa se laatutarkastus vain niin kuin osalle siitä saapuneesta erästä, että jos meillä on 1000 kiloa jotain tulisi tai 1000 kappaletta jotain, niin me otetaan niin kuin otanta tämän perusteella, mitä tuossa kuvassa näkyy, niin se olisi 30% siitä, jota me testataan. Mutta se voi myöskin olla, että ei meillä ole mitään otantaa määritetty, että kaikki pitäisi testata tai sitten joku kiinteä määrä. Ja sitten sen jälkeen, kun nuo mallit ja testit on luotu, niin sitten me päästään siihen, että miten ne tarkastukset sitten, milloin ne muodostuu järjestelmään. Ja nämä tarkastuksen luontisäännöt, täällä nyt kerrotaan, mitä ne on ne skenaariot, mitkä sitten laukaisee sen halutun laaduntarkastusmallin, mitä me ollaan määritelty. Eli tämä kuvaesimerkki, mitä mä tässä käytän, niin se aina halutun laatutarkastuksen jonkun tietyn mallin pohjalta. Ja se, mitä tässä nyt tapahtuu, niin tuossa mulla lukee mallin koodi tuolla vasemmalla, että se on testi ja kuvaus siinä, että tämä on vastaanottotarkastus, eli tuo mikä oli edellisellä kalvolla. Ja tämä perustuu varaston vastaanottoon ja sitten tuossa on tuommoinen ehtosuodatin, mihin on tällä hetkellä vaan määritetty, että missä sijaintikoodi on keltainen. Eli tuolla niin kuin yrityksessä, missä BC:ssä on pyörinyt, niin siellä on ollut tuommoinen sijaintikoodi kuin keltainen. Mutta yhtä lailla me pystyttäisiin määrittelemään niin kuin tietylle toimittajalle joku ihan oma mallipohja näillä niin kuin ehtosuodatimilla, näillä niin kuin luontisäännöillä ja malleilla, että jollakin tietyllä toimittajalla on joku ihan omanlaisensa niin kuin laatutarkistustesti tai muuta. Ja että muodostuuko se niin kuin minkä pohjalta. Ja Microsoft on tuonut tähän, tuolla yläpalkissa näkyy noita luon vastaanottosääntöjä, tuommoisia kokoonpanosääntö tai tuotantosääntö, niin se on semmoinen vähän niin kuin avustettu asennus, että millä se luo noita rivejä tonne, ettei tarvitse niin kuin itse osata hirveästi pähkäillä läpi Sitten kun mennään seuraavaan itse katsomaan, miltä ne testit näyttää, tai ne tarkastukset, niin järjestelmään muodostuu sitten tuommoisia
kortteja niin sanotusti. Yleensä jostain juoksevasta numerosta nappaa tuon testin numero, mikä tuossa näkyy, QUA 00023, ja sinne kirjataan noita arvoja sitten, mitä tuossa nyt näkyy ihan tuolla oikeassa alalaidassa, että siellä on toi paino ja se coliform count ja haju, eli odor, mistä me puhuttiin aikaisemmin. Mä oon kirjannut sinne arvoja, että toi paino on niin kuin 42 kiloa, ja kun se piti olla yli sen 45 tai sama, niin siellä lukee tuolla ihan oikealla näkyy tuo tulos, että se on fail, eli se on niin kuin hylätty. Mutta nuo 2 muuta on ok. Mutta kaikki pitää läpäistä, että tämä niin antaa sen mennä eteenpäin niin kuin järjestelmässä. Ja nyt sitten, kun tämä on niin kuin epäonnistunut, niin meillä on mahdollisuus käynnistää erilaisia prosesseja järjestelmän sisällä, riippuen just siitä, että onko se hyväksytty vai onko se hylätty. Ja se voidaan tehdä joko niin kuin manuaalisesti toiminnot, eli tuolla laatukortilla, niin tuolla on tuo toiminnot välilehti. Siellä näkyy tuommoisia tuolla oikeassa ylälaidassa, niin ota kuva, siirrä varasto, luo sisäänhyllytys, luo negatiivinen muutos, eli jotain alaskirjausta. Että sä voit manuaalisesti ne käynnistää, mutta sitten yhtä lailla me voidaan luoda vaikka työkulkuja, että kun tämä kirjataan, se on hylätty jollekin tietylle erälle vaikka, niin se automaattisesti luo varastosiirron jonnekin, sanotaanko karanteenisijaintiin, ja se laittaa vaikka, jos on käytössä eränumerot ja niiden tietokortit, niin se niin kuin laittaa se suljettu tilaan, että sitä ei voi niin kuin kirjata missään myyntitilauksilla tai ei voi edes tehdä varastosiirtoja ihan kuinka järeäksi se nyt haluaa sitten rakentaa. Ja viimeisimpänä sitten niin Microsoft tuo myöskin tähän mahdollisuuden, että niin kuin noita raportteja, ja tuolla on niin kuin, jos me käytetään tuossa noin suomennokset, analyysitodistus tai määrityksestä poikkeamisen raportti tai tarkastusraportti, niin se on niin kuin non-conformity raportti ja certificate of analysis ja ihan perus inspection raportti. Ja ne, jotka nyt on jonkun perus BC:n raporttipohjan joskus avannut, niin nämä on yhtä taattua kauneutta, että voi olla vähän raakilien näköisiä, mutta kuitenkin, niin ne kuitenkin kuuluu siihen perusjärjestelmään, että se niin kuin antaa sulle jonkin sortin pohjan heti kättelyssä. Eli todella hyvä. Ja sitten oikeastaan siirrytään tähän jälkiruokaosuuteen, että mikä nyt on hypä, on justiin tekoälyt ja agentit ja mitä kaikkea niillä pystyy tekemään. Niin kuin Microsoft on aiemmin tuonut BC:hen tämmöisiä ennalta määritettyjä agentteja, esimerkiksi tämä myyntitilausagentti, joka on mahdollista ottaa käyttöön. Mutta nyt on tulossa niin kuin tämmöiseen, sanotaanko esikatselumodiin vielä, on tulossa tämmöinen, että sä voit luoda oman agentin siellä Business Centralin sisällä, mille sä voit kertoa, niin sä voit promptata sitä itse, että mitä sen kuuluisi tehdä ja muuta. Ja mä nyt olen tähän niin kuin esimerkinomaisesti, mulla ei ole välttämättä aina paras mielikuvitus, minkälaisia agentteja nyt voisi olla, mutta mä itselle testasin tehdä tämmöisen agentin, tämmöisen tuotantotilausagentin, eli jonka tarkoitus oli se, että se luo mulle vapautettuja tuotantotilauksia itsestään, kun mä myyn jotain tuotetta, ja mulla ei ole tarpeeksi varastossa, ja sen täydennysjärjestelmä on tuotantotilaus. Niin tonne niin kun sä näytät nuo ohjeet, tuossa näkyy tuo oikea ylälaita, niin sinne niin kun, sä voit ihan niin kun suomen kielellä tämä toimi, että se pystyy sinne kertomaan noita sääntöjä, mitä ne parametrit on, minkä mukaan niin pitää toimia tämän agentin. Tuo jatkuu aika pitkälle alaspäin. Ja sitten niin toi lähtevä viesti taas on vähän niin kuin se, mitä se palautti mulle. Mä en tiedä näkyykö tuossa kaikille, mitä kaikki sen lukee, mutta se nyt sanoo sitä, että se ei enää antanut mulle suomeksi, vaan se palautti mulle englanniksi, että se käsitteli yhden myyntitilauksen, tuossa lukee sen asiakkaan nimi, tuo School of Fine Art, ja sitten se kertoo mulle, että siellä on yksi rivi, johon piti tehdä tuommoinen item SP-SCM 1009 ja määrä on 1,
ja että se loi mulle vapautetun tuotantotilauksen, jonka numero on tuo 101004. Ja niissä oli valmiit linkitykset keskenään tuotantotilauksella ja myyntitilauksella. Niin tämä on ehkä niin vinkkinä kaikille niin tulevaisuutta ajatellen, että voi ruveta vähän jo niin ideoimaan, ajattelemaan niin tämmöistä, että mitä tämmöinen agentti voisi mahdollisesti tehdä sillä oman järjestelmän sisällä. Että näitä määritellään kyllä sillä, että sun pitää antaa tietyt käyttöoikeudet tälle niin agentille ja muuta, että ei nyt kannata niin supereita esimerkiksi antaa millekään agentille, että se pystyy tekemään ihan mitä tahansa sillä järjestelmän sisällä, vaan se kannattaa tarkasti määritellä. Ja kun mä itse ajattelin eka, että mä oon hyvä promptaamaan tämän tekoälyä, ja mä lähdin itse kirjoittelemaan omasta päästäni noita ohjeita tolle, niin mä tajusin, että mä oonkaan niin mestari ehkä siinä, mutta sitten mä käytin itse asiassa tekoälyä siinäkin hyväksi, että mä kerroin eka Copilotille itsessään, että minkämoisen agentin mä haluan, tai mitä sen kuuluisi tehdä, että voitko antaa minulle apua tässä, että miten sitä annetaan niitä ohjeita ja promptataan, niin se antaa mulle tosi hyvät ohjeet niin kuin heti kättelyssä. Että niin kuin tämmöistä on tulossa, ja tosiaan neuvon niin kuin tähän niin kuin agenttihommaan, että rupeaa vähän jo ideoimaan, että mikä on semmoista, mikä rassaa, mikä olisi hyvä saada automatisoitua, niin tämmöisiä voisi olla hyvä sitten. Ja joo. Siinä oli mun päivällistarjous alkuruokineen ja muineen, että mä siirrän tästä pallon Karmelalle ja katsotaan vähän, mitä talouspuolella on uutta tulossa. Kiitos minun puolesta. Hyvä, kiitokset Larille, ja lähdetään tosiaan katsomaan sitten, että mitä meillä olisi tuonne taloushallintonostoja tehty tähän webinaariin. Ja tosiaan minulla on täällä nyt aiheena, mä olen ottanut mukaan tämän valmisteverolaskennan. Sitten minulla löytyy täällä vähän tuohon itselaskutukseen, ostojen puolelle asiaa, ja sitten lopuksi vielä vähän talousraporttien kehittymisestä ja uusista ominaisuuksista. Mutta lähdetään tästä valmisteveroista liikkeelle. Eli tämä valmisteverohan on tämmöinen välillinen vero, joka kohdistuu sitten tiettyjen tuotteiden kulutukseen tai käyttöön. Ja tämän verotuksen painopiste on ympäristö- ja terveysperusteisessa verotuksessa, eli esimerkiksi sokeripitoisuuden, alkoholipitoisuuden, muovin määrän verotuksessa. Ja tämä PC:n uusi valmistevero-ominaisuus auttaa sitten yrityksiä automatisoimalla tätä melko monimutkaista valmisteverolaskentaa ja vähentää sitten sitä myötä sitä virheriskiä niissä laskennoissa. Ja yrityksen on tällöin myös helpompi sitten noudattaa niitä verosäännöksiä. Valmisteverolaskenta tukee erilaisia laskentamalleja ja määritysten avulla on sitten mukautettavissa erilaisten säätelyvaatimusten mukaiseksi. Ja tosiaan nyt on tulossa vasta tämä ensimmäinen versio tästä valmisteverolaskennasta, ja tämä ei sisällä vielä mitään vaatimusten mukaisuutta eikä niitä lakisääteisiä raportteja. Ja se, miten me päästään sitten tätä valmisteverolaskentaa hyödyntämään, niin järjestelmään on tullut tämmöinen uusi päiväkirjan erä, valmistevero. Ja tälle päiväkirjan erälle voidaan sitten tuoda sitä dataa joko ihan manuaalisesti, tai sitten sitä voidaan poimia sieltä järjestelmästä niiden järjestelmään kirjattujen tapahtumien perusteella. Tälle päiväkirjalle voidaan määrittää oma numerosarja ja muitakin tunnistetietoja voidaan antaa, jotta ne tapahtumat siellä sitten erottuu helposti. Ja tosiaan, kuinka me päästään sitten sinne sitä aineistoa nostamaan, niin meidän pitää ensin määritellä, kuinka sitä dataa kerätään. Eli valmisteverotyypit. Ja valmisteverotyyppien veroperusteeksi voidaan sitten antaa painoa, sokeripitoisuutta, tilavuutta, määrää, alkoholipitoisuutta tai energiasisältöä. Ja sen lisäksi meidän pitää tälle valmisteverotyypille määrittää, millaisilta tapahtumatyypeiltä me sitä tietoa halutaan kerätä. Eli minulla on tuossa esimerkiksi myyntiä ja negatiivista muutosta, mutta yhtä hyvin voi olla ostoa, positiivista muutosta tai muuta vastaavaa.
Sitten meidän täytyy vielä määrittää sille valmisteverotyypille se lähteen tyyppi, eli kohde tarkoittaa nimikettä, tai sitten toinen vaihtoehto on se käyttöomaisuus. Ja määritellään sitten se veron määrä euroina ja voimaantulopäivä, koska tämä asetus on sitten voimassa. Ja sitten jos me halutaan sitä dataa kerätä sieltä nimiketapahtumien kautta, eli sieltä järjestelmästä, niin nimikkeen kortille on tullut tämmöinen uusi välilehti kuin valmistevero. Ja sinne välilehdelle sitten määritellään, että mitä verotyyppiä tällä kyseisellä nimikkeellä halutaan hyödyntää ja sitten määrä mittayksikköä kohden ja sitten se mittayksikkö. Ja näiden jälkeen meillä on sitten asetukset siellä valmiina, eli voidaan sitten sitä valmisteverolaskentaa suorittaa sieltä valmisteveropäiväkirjalta. Ja tosiaan täällä testipuolella meillä on vielä vähän englantia ja suomea sekaisin, eli siellä on tämmöinen kuin Generate Excise Tax Entries -toiminto, jolla sitä laskentaa sitten voidaan siellä päiväkirjalla suorittaa. Ja ensimmäisenä, kun me painetaan tätä painiketta, niin meille avautuu tämmöinen ajoparametri näkymä, eli meidän pitää antaa niitä ajoparametreja, millä me halutaan sitä valmisteveroa laskea. Ja pakolliset kentät tässä on aloitus- ja lopetuspäivä. Ja tosiaan valmisteveron määrä lasketaan sitten sinne nimikekortilla annettujen parametrien perusteella ja se data nousee sitten sinne valmisteveropäiväkirjalle. Ja tämä päiväkirjan erä voidaan rekisteröidä, eli toisin sanoen arkistoidaan nämä tapahtumat tuommoiselle valmisteverojen tapahtumalogille ja sieltä päästään sitten niitä alkuperäisiä tapahtumia katsomaan tuon nimiketapahtumamerkinnän kautta. Eli päästään ihan sitten sinne ruohonjuuritasolle, että mistä tämä summa tänne on kertynyt. No sitten mä nostin tänne tämmöisen itselaskutuksen. Teillä osalla on varmasti käytössä Xflow ja Xflown sopimukset, jossa on tietysti aika laaja tämmöinen itselaskutusmoduli, mutta nyt tulee perus PC:n puolelle myöskin sitten itselaskutusta. Eli tämä itselaskutus antaa niin kuin ostajalle mahdollisuuden luoda ostolaskun sen toimittajan puolesta. Ja tämä laskutus perustuu toimittajan kanssa tehtyyn keskinäiseen sopimukseen, eli teillä on sitten oikeus niitä laskuja sinne tehdä. Ja tämä itselaskutus nopeuttaa sitä laskujen käsittelyä, eli ei tarvitse odottaa sitä, että koska se toimittaja lähettää sen laskun, vaan voidaan luoda se lasku sinne järjestelmään ja maksaa. Eli se koko ostoprosessi nopeutuu. Nämä itselaskutuksen kautta luodut laskut merkitään itselaskutetuiksi, eli niitä pystytään sitten sieltä helposti järjestelmästä poimimaan ja seuraamaan. Ja itselaskuille voidaan antaa oman laskunumerosarja, josta sitten muodostuu toimittajan laskunumero sinne ostolaskulle. Eli ei muodosta sen kirjatun ostolaskun laskunumeroa, vaan nimenomaan toimittajan laskunumeron eli ulkoisen asiakirjan numeron. Ja tämä ihan siitä syystä, että toki kun sitä laskua ei sieltä toimittajalta tule, niin meillä ei varsinaista muuta laskunumeroa ole. Mutta tällä pystytään sitten yksilöimään myöskin sitä, että nämä on niitä itselaskuja. Ja täällä on myöskin tämmöinen uusi raporttiasettelu ostoissa kuin itselasku. Ja sieltä tulee tämmöinen laskupohja, mutta vähän niin kuin Larikin tuossa mainitsi, niin tämä on myöskin Microsoftin oma laskupohja ja välttämättä ei sitten ihan meidän tarpeisiin ole suoraan mutta on kuitenkin olemassa valmis laskupohja. Ja tässä mä oon sitten vähän näyttänyt, eli mihin se uusi numerosarja luodaan, eli ihan normaalisti oma numerosarja ja sitten ostojen ja ostovelkojen asetuksiin on tullut uusi kenttä, mihin se sitten asetetaan. Ja se, mikä pitää olla sitten päällä myöskin, on toimittajan kortilla
sinne on tullut tämmöinen itselaskutussopimusasetus, ja se kun laitetaan päälle, niin laskutus tapahtuu sitten itselaskutuksena. Eli varsinaista sopimusta ei tarvitse tälle toimittajalle määrittää tänne toimittajan kortille, eli riittää, että tuo asetus on päällä. Ja itselasku voidaan sitten kirjata joko ostotilauksen tai avoimen ostolaskuun kautta, eli ihan normaalilla kirjaustoiminnallisuudella, ja tosiaan se käyttää sitten vaan tuossa toimittajan laskunumerona sitä meidän sinne ostojen ja ostovelkojen asetuksiin määrittelemään numerosarjaa. No sitten päästään kanssa mun lempiaiheeseen, eli näihin talousraportteihin. Ja Microsoftihan on tehnyt nyt viime aikoina mukavasti kehitystä tänne talousraporttien puolelle, eli tuossa edellisessä versiossa tuli tämmöisiä Excel-malleja ja mahdollisuus antaa johdanto- ja päätöskappaleita näille raporteille ja lisätä tämmöinen sisäinen kuvaus, joka sitten kertoo toki muille käyttäjille, että mihin tätä raporttia olisi tarkoitus hyödyntää. Mutta nyt sitten uudessa versiossa tämä talousraportointi tulee olemaan vieläkin tehokkaampaa ja helpommin hallittavaa. Eli on tullut tämmöinen uusi näkymä, tai voidaan nostaa uusia sarakkeita näkyviin, sanotaan näin. Ja tosiaan tälle raportille voidaan sitten määritellä erilaisia luokkia. Täällä on valmiita luokkia, mutta sinne on mahdollisuus sitten luoda myös omia, jos nämä ei ole riittäviä. Samoin raportille voidaan määrittää tiloja. Ja näitä on myöskin siellä valmiina, mutta voidaan sitten luoda tarpeen mukaan lisää. Ja sitten myöskin voidaan raportille tuoda yrityksen logo. Eli se on ihan mukava saada niin kuin virallisemman näköisiä niistä raporteista. Ja sitten tällä talousraporttinäkymällä näkyy myös tuo viimeinen raportin ajoaika, eli päivämäärä ja kellonaika. Ja näitä uusia määrityksiä pääsee sitten tekemään siellä valitulla raportilla, raporttimäärityksien kortilla. Eli siellä on tuo logon paikka, voidaan määrittää noita tiloja. Ja tuo tilakäsittely on täällä ajateltu siten, että tuo aktiive tarkoittaisi, että se on niin kuin valmis raportti ja voidaan hyödyntää. Sitten täällä on drafti, joka olisi niin kuin tämmöinen keskeneräinen raportti, eli tiedetään, että sitä nyt ei ehkä kannata ajaa, että siellä on jotain keskeneräistä, ja sitten on niin kuin suljettu raportti, eli otettu niin sanotusti pois käytöstä. Mutta tosiaan tiloja voi sinne sitten määritellä myös itse. No sitten tänne raportin käyttöön tulee vielä tämmöistä valvontaa, eli admin-käyttäjät pääsee sitten tutkimaan tämmöistä valvontalogia, ja valvontalogista nähdään, että koska tätä raporttia on ajettu, ja siellä näkyy, että kuka käyttäjä sitä on ajanut. Täältä nähdään myös, että onko sitä raporttia vaan katseltu vai että onko se esimerkiksi tulostettu PDF- tai Excel-muotoon. Eli jäljitettävyys on sille, mitä monesti esimerkiksi tilintarkastajat haluaa, niin täältä näkyy, että kuinka sitä talousraporttia on sitten ajettu. No sitten yksi mielestäni tosi hyvä parannus on tähän dimensioiden käsittelyyn tullut. Eli täällähän on ollut aiemmin pelkästään siten, että voidaan ihan suoraan hyödyntää vain niitä globaaleja dimensioita, ja sitten analyysin avulla voidaan sitten muitakin dimensioita hyödyntää. Mutta nyt tänne on tulossa toiminnallisuus, eli kaikkien dimensioarvojen tietoja voidaan niin kuin analysoida yhdellä raportin suorituksella. Eli tänne on tullut uusi toiminnallisuus, tämmöinen kuin dimension perspektiivi. Ja näitä erilaisia dimension perspektiivejä voidaan luoda sitten erilaisiin raportointitarpeisiin, eli mitä dimensioita sitten halutaan tai dimensioyhdistelmiä näyttää siellä. Eli perspektiiville määritellään ensin otsikko,
eli se näkyy siellä raportilla tämän perspektiivin otsikkona. Ja sitten määritellään, että minkä dimensio, mikä arvo me halutaan siinä raportille mukaan. Ja sitten kun tämä talousraportti tulostetaan esimerkiksi PDF-muotoon, niin sille samalle dokumentille tulostuu alkuun se ihan niin sanottu normaali tuloslaskelma. Esimerkiksi tässä tapauksessa minulla on ollut pitkä tuloslaskelma esimerkkinä. Ja sitten sen perään tulostuu dimensioittain se tuloslaskelma. Eli saadaan sille yhdelle PDF:lle ne kaikki erilaiset versiot mukaan, niin samalla raportilla on sitten helppo myös niitä dimensioraportteja käydä läpi. Ja sitten vielä kirsikkana kakun päälle, niin täällä tulee mahdollisuus automatisoida näitä talousraporttien lähettämistä. Ja tämä on mun mielestä ollut semmoinen, mistä on joskus kuullut, että olisi toivottu ominaisuus. Eli täällä uudessa versiossa voidaan automatisoida talousraporttien lähettämistä valituille käyttäjille. Ja ne voidaan lähettää joko niin, että ne tulee tuonne roolikeskuksen saapuneisiin raportteihin, taikka sitten se raportti lähetetään käyttäjän sähköpostiin. Ja nämä ajastuksen asetukset määritellään talousraportin aikataulujen kautta. Ja aikataulun kautta näitä tosiaan voidaan lähettää eri käyttäjäryhmille, eli me voidaan määritellä samaa raporttia, voidaan lähettää useimmille erilaisille ryhmille. Ja sitten täällä voidaan hyödyntää esimerkiksi niitä Excel-malleja, eli jos halutaan näyttää vain tiettyjä asioita tietyille käyttäjille, niin voidaan niillä Excel-malleilla hyödyntää. Täällä on mahdollista sitten määritellä myös sitä, että lähetetäänkö vaikka kerran viikossa, kerran kuukaudessa ja onko se raportti esimerkiksi edellisen kuukauden raportti ja niin poispäin. Ja tätä talousraporttien lähettämistä ohjaa sitten työjonot. Ja tässä oli sitten mun aiheita ja nostoja ja jatketaan raportoinnilla. Mä annan Heikille puheenvuoron seuraavaksi. Yes. Kiitoksia. Tosiaan seuraavaksi puhutaan sitten hetki noista Microsoftin vakioraporteista Power BI-näkövinkkelistä. Eli sehän nyt ei varsinaisesti semmoista niin kuin uutta asiaa sinänsä ole, mutta alkaa jo ehkä olla toisaalta myös sen verran vakiinnuttanut paikkaansa, että ihan hyvä tässä vähän käydä läpi, että mistä olikaan kyse. Eli tosiaan kun puhutaan näistä tämmöisistä Power BI Apps for Business Central raportointikokonaisuuksista, niin nämä on tosiaan Microsoftin kehittämiä Power BI-raportointikokonaisuuksia, mitkä on kehitetty täydentää sitä Business Centralin ihan perusraportointia. Ne integroituu sinne käyttöön ja varmasti moni käyttäjä on jo nyt huomannut, että kun siellä Business Centralista navigoi raportteja, niin on huomannut, että siellä on hirvittävä määrä Power BI-raportteja, mutta kun niihin klikkailee, niin sieltä ei sitten mitään aukeakaan, niin tosiaan syy on sitten varmastikin siinä, että näitä raporttikokonaisuuksia ei ole vielä käyttöön otettu. Ja tosiaan me ollaan jo aiemmissa webinaareissa joskus tästä mainittu, että kaikkien näiden raporttikokonaisuuksien lähdekooditkin tulee myös kaikkien käyttäjien saataville, niin tästäkin tosiaan sitten vielä tosiaan lopuksi vähän käydään läpi, että nämä on todella tullut nämä lähdekoodit, eli tässä tapauksessa Power BI-termein puhutaan semanttiset mallit ja nämä raportit ihan täysin käyttäjien itsekin saataville siten, että niihin voi sitten halutessaan tehdä myös muutoksia. Ehkä muutama sanasen vielä tässä ihan alkuun ennen kuin mennään tuohon seuraaviin vaiheisiin, missä vähän käy läpi sitä käyttöä ja sitten lopuksi tosiaan noiden semanttisten mallien käyttöön lataamista, niin ehkä semmoisina huomioina nostaisin vielä, eli tosiaan lisenssoinnista sen verran, että toki näiden raporttikokonaisuuksien käyttöönotto vaatii, että olisi se Power BI Pro-lisenssi vähintään käytössä. Toki jos ei yhtäkään lisenssiä siellä organisaatiossa on, niin sitten kannattaa tarkistaa, että olisiko mahdollista esimerkiksi vaikka testivaiheessa hyödyntää trial-lisenssiä ja sillä vähän ainakin päästä alkuun siinä testailussa ja sitten tavallaan se lisenssihankintapäätös sen jälkeen.
Sitten ehkä muutama maininta myös tuolla, että nämä on kuitenkin Microsoftin kehittämiä, Microsoftin ylläpitämiä, eli nämä on lähtökohtaisesti siis toimii ja tukee perusjärjestelmää, eli ei huomioi niitä sinne järjestelmään tehtyjä räätälöintejä noin niin kuin vakiona. Ja sitten niin kuin mainitsikin, niin Microsoft vastaa ylläpitää näitä raporttikokonaisuuksia ja niihin liittyviä Business Central-ominaisuuksia. Mutta hypätään sitten vähän siihen, että jotta mä saisin nyt sitten sankoin joukoin teidät innostuun näiden käyttöönotosta ja testailustakin, niin otetaan muutama sananen tästä käyttöönotovaiheista. Eli tosiaan tällä hetkellä käyttöönotto tapahtuu ikään kuin kaksivaiheisesti. Ensimmäinen vaihe on se, että me mennään sinne PowerPay-pilvipalveluun, eli kirjaudutaan selaimesta sinne pilvipalveluun ja mennään siellä pilvipalvelussa sieltä näkymään vasemmasta laidasta semmoiseen sovellusvalikkoon, mistä sitten, kun ollaan sovellusvalikosta, niin oikeasta yläkulmasta on nappi, tai jos ei siellä ole sovelluksia lainkaan, niin saattaa olla, että siinä näkymän keskelläkin on jopa jo semmoinen iso kuvake, mistä päästään siirtymään tuonne AppSourcin puolelle. Eli sieltä päästään navigoimaan kaikkia PowerPay-sovelluksia, että mitä voisi ladata käyttöön. Ja sieltä tosiaan sieltä AppSourcen sovelluksista löytyy sitten myös nämä PowerPay-appit, mitkä Microsoft on sinne tuonut. Eli kun sieltä valittuna tai on haettu ne sovellukset, valitaan jokin niistä raporttikokonaisuuksista, aukeaa vielä semmoinen oma ikkunansa, mistä sitten tehdään se lopullinen lataus. Ja sieltä ikkunasta, kun avataan se, niin sieltäkin näkyy jo lisätietoja siihen raporttikokonaisuuteen liittyen. Sinne on myös linkattu esimerkiksi niin kuin erilaisia YouTube-videoita, mitä voi tarkastella ja linkkiä sinne dokumentaatioon, niin jo ennen sitä latauspäätöstä niin voi hieman tutkia kokonaisuuksia lisää ja sitten tehdä sen päätöksen, että lähteekö niitä lataamaan käyttöön vai ei. Ja tosiaan vaikka niitä nyt lataisikin sieltä käyttöön, niin mitään ei vielä siinä vaiheessa varsinaisesti tapahdu sen kummempaa kuin että kun se ladataan käyttöön, niin tämä sovelluskokonaisuus asentaa siellä pilvipalveluympäristössä työtilan ja sekä sitten tämmöisen sovelluksen. Ja alkuun niitä raportteja voi tämänkin vaiheen jälkeen niitä voidaan vielä tarkastella ihan puhtaasti Microsoftin demodatalla, eli vielä siinäkään vaiheessa ei tavallaan ole tapahtunut mitään linkkiä sinne teidän Business Centraliin, vaan ne on edelleen vielä siellä pilvipalvelun puolella ja niitä voidaan sillä demodatalla siellä hyödyntää. No sitten kun se halutaan yhdistää sinne teidän omaan Business Central-ympäristöön ja saada se ihan oman yrityksen datat käyttöön sinne raporttimalleille, niin siirrytään siellä PowerPay-pilvipalvelun työtilan puolelle ja sieltä semanttisen mallin kautta päästään asetuksiin, joista ihan semmoista parametrien avulla saadaan yhdistettyä sinne Business Central-ympäristöön ja yritykseen. Siinä oikeastaan niin lyhykäisyydessään, mitä siellä niin pilvipalvelun puolella tähän käyttöönottoprojektiin liittyy. No sitten, jotta tosiaan saadaan ikään kuin luotua se linkki loppuun saakka siten, että tuossa aluksikin kun mainitsin, niin moni on varmasti törmännyt siellä Business Centralin puolella lukuisiin PowerPay, niin kun tosiaan otetaan käyttöön ensin siellä PowerPay-pilvipalvelun puolella, niin niitä täydentämään siirrytään sitten Business Centralin puolelta tekemään tiettyjä asetuksia. Eli Business Centralin puolelta löytyy tämmöinen PowerPay-raportin määritysasetussivu. Ja tämä on oikeastaan yhteen kaikki sellaiset asetukset ja toiminnallisuudet, mitkä näihin raporttikokonaisuuksiin liittyy. Eli tämän raporttimäärityssivun kautta muun muassa suoritetaan niiden raporttikokonaisuuksien linkitys tänne Business Centraliin. Täältä myös hallinnoidaan ihan sellaisia selkeitä asetuksia ja määrityksiä, mitkä vaikuttaa niihin itse raportteihin. Eli tämmöisiä nyt muun muassa vaikkapa kalenteria, työpäiviä määritetään täältä, talouden raporttikokonaisuutta, kun otetaan käyttöön, niin annetaan sitten esimerkiksi tilien luokituksia, jotta saadaan sitten sieltä tuloslaskelmaraportitkin näyttää kivalta siellä PowerPayn puolella.
ja muita toiminnallisuuksia sitten, mutta kaikki tosiaan niin kuin pääasiassa löytyy tämän yhden raporttimäärityssivun sisältä, mitä siellä tarvii ikään kuin tehdä. Ja se on sitä kautta tehty aika simppeliksi ja kivaksi. Semmoisena teaserinä voisin vielä sanoa, että Microsoft on tähän kyllä kehittämässä nyt semmoista vieläkin suoraviivaisempaa käyttöönottoprosessia. Eli tämä selkeästi halutaan niin kuin tosi voimakkaasti nyt ihan integroida sinne osaksi sitä Business Centralia. Eli sinne on tulossa myös sellainen ominaisuus, että tämä koko käyttöönottoprosessi ikään kuin suoritettaisiin sieltä Business Centralin kautta. Mutta toistaiseksi se oli vielä vähän niin preview ja niin demovaiheessa, että siitä ei tavallaan ollut ehkä tähän hetkeen vielä kovinkaan paljon kerrottavaa, mutta se, että semmoinen on tulossa, niin ajattelin tässä mainita. Ja tosiaan vielä noihin määritysasetuksiinkin liittyy, että siellä on sen kaikkien linkityksien ja perusasetuksien lisäksi voidaan myös niin kuin vaikuttaa siihen suorituskykyyn, että jos teillä kovasti siellä dataa kertyy Business Centralin puolelle ja raportit alkaa hirvittävästi hidastelee siellä, niin voidaan esimerkiksi vähän rajata, että minkä verran sitä dataa sinne raportoinnin taustalle sieltä haetaan. Eli hyvin laaja-alaisesti asetuksia, mutta ei niitä kannata pelästyä, ne on siellä kyllä tosiaan kasattu selkeästi yhteen paikkaan, mitä tarvitsee tehdä. Se oikeastaan tuosta käyttöönottoprosessista. Sitten jos vähän siihen käyttöön vielä viittaan ja tuossa kuvalla koittanut havainnollistaa sitä, että nyt jos siellä on ollut joskus vähän tuskailua, että havailet raportteja sitten aukeaa vaan semmoisia ilmoitusikkunoita Business Centralissa, tämä on Power BI-raportti, niin tosiaan tämän käyttöönottovaiheen jälkeen, kun se on saatu tehtyä, niin ne visuaaliset Power BI-raportit todella on ihan täysin integroituneena täällä Business Centralin puolella. Eli sieltä kun lähdetään, kaikkein selkein toki on esimerkiksi käyttää Business Centralista, sieltä sitä kaikki raportit-osiota, siellä on selkeästi omien otsikoiden alla ne Power BI-raportit, ja sen jälkeen kun tämä klikkailee, niin nuo visuaaliset Power BI-raportit aukeaa siellä Business Centralissa. Eli ne on sieltä, täydentää todella sitä vakioraportointia, mikä siellä on, ja tällä ollaan saatu kyllä kivasti sitä visuaalista puolta lisättyä tuonne Business Centralin puolelle. Ehkä semmoisena huomiona, mitä nyt toivoisin, että Microsoft voisi vielä seuraavaksi kehittää, helpottaa näiden käyttöä ja navigointia, niin jos ihan perusetusivulta lähdet haulla hakemaan jotakin tiettyä raporttia, niin ikävä kyllä vieläkään siellä raportin nimen perässä ei lue suluissa mitään tai mitään tunnistetta siihen viittaavaa, että kyseessä olisi Power BI-raportti. Niin josko tämä sitten olisi sellainen, minkä Microsoft joskus seuraaviin vaiheisiin tekisi, niin se helpottaisi navigointia huomattavasti sitten myös sen ihan perus Business Central haun kautta. Ja sitten tosiaan tänne lopuksi, niin kuin lupailinkin, niin pieni maininta vielä siitä lähdekoodista. Eli no mitä me nyt tarkoitetaan tavallaan tällä niin kuin Power BI-kontekstissa tällä lähdekoodilla, niin se on käytännössä siis se semanttinen malli. Eli se pitää sisällään se semanttinen malli, ne yhteydet sinne datalähteisiin, siellä on laskentaa, siellä on mallinnusta. Ja sitten näissä Microsoftin kehittämiskokonaisuuksissa myös ihan nuo raporttinäkymät on tavallaan yhdistetty osaksi sitä semanttista mallia. Eli ne ei ole niin kuin erillään, vaan sitten kun se sieltä pilvipalvelusta haluaisi tämän semanttisen mallin ladata käyttöön ja avata sen sitten Power BI Desktop-ohjelmalla siellä omalla työasemalla, niin siinä kokonaisuudessa on sitten tosiaan näiden kyselyiden laskennan ja mallinnuksen lisäksi myös ihan samassa kokonaisuudessa ne raportit. Eli tosiaan se tapahtuu siten, että kun halutaan ladata tämä malli sieltä Power BI-pilvipalvelusta, niin mennään tosiaan sinne selaimeen Power BI-pilvipalvelun puolelle, navigoidaan sieltä vasemman laidan valikosta työtilaan ja sitten sen semanttisen mallin kohdalla, kun viedään hiiri sinne, niin siihen aukeaa tämmöiset valikot, muutama pikakuvake ja 3 pistettä, mistä päästään sitten tarkemmin tuonne valikkoon ja lisäasetuksiin. Ja lisäasetuksista löytyy sitten semmoinen, että lataa tämä tiedosto tai download this file valinta, ja silloin se lähtee lataamaan sitä tuommoiseksi PBX-tiedostomuotoon sinne sinun työasemalle. Semmoiset ehkä muutamat huomiot, mitä haluaisin vielä nostaa tähän
loppuun tästä, että kun puhutaan tavallaan näiden mallien tai raporttien muokkaamisesta, niin on hyvä muistaa, että tosiaan Microsoft, kun näitä ylläpitää, näitä raporttikokonaisuuksia, näihin hyvin mahdollisesti tulee jonkun verran aina päivityksiä tässä tosiaan Business Centralin versioiden myötä toki, mutta tulee pienempiä päivityksiä, mitä sitten yleensä Microsoft tarjoilee suoraan näihin raporttikokonaisuuksiin, näihin sovelluksiin. Mutta sitten esimerkiksi tällä hetkellä, kun puhutaan näistä PowerPay-sovelluskokonaisuuksista, niin näistä on nyt kolmannet tavallaan ihan tämmöiset ikään kuin itsenäiset versiot olemassa. Ja mikä tarkoittaa sitä, että ne on itsenäisiä versioita, niin niistä todella on niin kuin 3 tämmöistä erilaista semanttista versioa olemassa. Eli tämä on ihan hyvä muistaa siltä varalta, että jos sinne enemmän niitä muutoksia tekee, niin tosiaan kaikkea niitä tausta-asioita, niin Microsoft ylläpitää niitä. Sieltä voi tulla jotakin muutoksia, mitkä sitten tosiaan saattavat mahdollisesti esimerkiksi ajaa jonkin oman tekemän muutoksen yli, tai ainakin kannattaa olla siinä kohtaa hyvin tarkkana, kun sieltä niitä päivityksiä alkaa tulla tarjolle, että millä tavalla ne uudet ominaisuudet ottaa käyttöön, jotta sitten niitä omia itse tekemiä muutoksia ei siinä kohtaa menettäisi. Mutta mulla ei nyt tästä asiasta enempää tule tässä juttua, mutta tosiaan toivottavasti tämä nyt edes vähän rohkaisee teitä ottaa käyttöön tai tutustumaan aiheeseen ainakin lisää. Et blogissa laitetaan sitten myös vähän linkkejä, mistä lisätietoja ja pääsette vielä syventymään aiheeseen. Niin mä voisin tosiaan tässä lopuksi sitten heittää puheenvuorot vielä tuonne Juuson suuntaan ja katsotaan vähän roadmappia ja päivitysaikatauluja. Kiitos Heidi ja kiitos Larille ja Karimalle esityksestä myöskin. Käydään vähän aikataulun läpi, että milloin olisi mitäkin tulossa. Eli tänään ollaan webinaarin äärellä ja ensi viikolla laitetaan blogia ulos tulemaan. Ja toukokuun alussa asiakastyytyväisyyskysely lähtee myöskin meiltä eteenpäin. Toivotaan niihin runsaasti vastauksia itsessään. Uutiskirje vielä tuossa heti perään. Muistutellaan vielä näistä päivityspäivistä ainakin siinä yhteydessä. Ja meidän appikset päivitetään tuossa 18-19 päivä illoilla. Ja itse Business Centralin päivitys on tuossa 25. päivä iltana. Ja jos päivitysajankohta ei syystä tai toista sovi, niin meidän tuonne tukipalveluun tukijat.navakka.com niin voi laittaa siitä viestiä itsessään, kuten myöskin jos on tarvetta testata syystä tai toista uutta versiota, niin sekin onnistuu tarvittaessa. Toki osana palvelusopimusta niin myöskin varmistaa, että päivitykset menee mahdollisimman kivuttomasti itsessään myös. Sitten laitetaan tuossa kesäkuun aikana avainhenkilöille itsessään niin liiketoimintakatsauksesta kutsuja. Niitä on pidetty tuossa alkuvuoden aikana jonkin verran, niin laitetaan nekin tuossa liikkeelle myös, niin päästään ennen kesälomia tai viimeistä niiden jälkeen sitten niitä järjestämään teille.